nyt sanoa, että tervetuloa uuden videon pariin, koska tää on mun eka YouTube-video ikinä. Mä just mietin tosi kauan, että tekisikö mä just semmoisen, että mä aluksi selitän asioita ja näin, mutta nyt mä sit päädyin siihen, että miksi mä heti vaan kuvaa tämmöstä vähän kuin vlogia. Joo, tervetuloa mun päivään. Tänään tosiaan ei sinänsä ole mitään ihmeellisiä suunnitelmia, niin katsotaan, että mitä mä keksin. Mulla on ollut vähän vapaata ja mä oon pitänyt vähän semmosia rauhallisia päiviä monestakin syystä, niin tänään mä ajattelin, että kun mulla huomenna on taas töitä, että tänään olisi kiva kuitenkin saada asioita aikaan, niin ajattelin sille hoitaa mahdollisimman paljon juttuja, niin katsotaan, että mitä semmosia juttuja mä tänään hoidan, niin näette sitten, että mitä mä keksin. Et joo, tästä tulee varmaan tämmönen tosi perus mun semmonen arkipäivä silloin, kun mulla on vapaata tai tälleen, että mitä mä saatan silloin tehdä. Etenkin jos mulla ei oo mitään ihmeellisempiä suunnitelmia. Mut joo, ne jotka ei tiedä, niin mä oon tosiaan Veera. Ja mä oon tehnyt nyt vähän yli vuoden tosi aktiivisesti TikTokkeja. Ja nyt mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä näitä YouTube-videoita, koska en mä tiedä, musta tuntuu, että tässä saisi enemmän irti ja mä tykkään höpötellä kameralle. Mut katsotaan mitä muutakin mä tänne kanavalle sitten keksin. Mut joo, ei tosiaan mitään se ihmeellisempää. Mä heräsin tossa ehkä muutama tunti sitten, vähän alle. Ja mä just join mun aamukahvia, katoin muutaman YouTube-videon. Ja nyt mä sitten tulin tähän meikkaamaan. Kuvasin samalla tossa TikTok-videon. Ja nyt mä katsoin ilmoituksesta, että mun yksi yhteistyöpaketti on tullut itse asiassa mun postiluukkuun tonne alakertaan, niin mä ajattelin, että mä ehkä nyt käyn hakemaan sen tässä välissä. Okei, nyt mä katsoin ehkä jonkun yhden YouTube-videon ja nytten mä aion asennoitua tähän mun siivoamiseen, niin mä laitan hiukset kiinni ja vaihdan jotkut toiset vaatteet ja laitan Spotifyn päälle ja aloitan siivoilemaan tätä kämppää. Kello on nyt 1. Yleensä aina kun mä siivoan, niin mä jostain syystä aloitan keittiöstä, että mä siivoan sen aina ekana, koska mun pitää olla joku järjestys, koska muuten musta aina tuntuu siltä, että mistä mä siivoan, että musta tuntuu, että kaikki on kaikki pitäisi siivota, niin yleensä keittiö on se, mistä mä aloitan, mut mä just muutama päivä sitten hinkkasin kaikki ihan tip-top mun keittiöstä, kaikki lavuaarit, hellat, kaikki tommoset pienet jutut, niin nyt mä tein vaan tommosen perussiivouksen tolle keittiölle. Nyt mietin, että mihin mä sit seuraavaksi ehkä siirryn. Musta tuntuu, että mulla on paljon täällä asioita, jotka ei ole järjestyksessä, että täällä on tavaroita vähän siellä sun täällä, niin musta tuntuu, että mä eka ne nyt siivoon jonnekin, laitan paikoilleen, niin sitten voi just imuroida ja mopata ja kaikkea tämmöstä. Okei, siis mulla alkaa nyt olla niin kauhea nälkä, että mä otan nyt kanaan sulaa ja sitten mä alan väsäämään jotain ruokaa kohta. Mutta joo, mä aloin miettiä, että pitäisikö mun tänään mennä salille, koska kello on vasta 1 ja mulla on huomennakin vasta iltavuoro ja silleen. Mut siis tossa on semmonen juttu, että mä en ole liikkunut pari päivää kotota ja nyt on ollut toi myrsky. Niin siis mun auto on ihan täynnä lunta. Mut mun pitää kuitenkin tehdä se työ huomenna, kun mä lähden töihin. Joo, katsotaan, että menisikö hoitaa sen jonkun tässä muutaman tunnin päästä, koska mä en tiedä, että mitä muuta mä tekisin. Ja mulla on sellainen olo, että mä haluaisin tavallaan tehdä jotain tänään kuitenkin. Nyt mä teen sitä ruokaa ja sitten pitäisi ainakin yksi video editoida, joka pitää julkaista tänään, niin
Joo, ehkä hoidan sen sit samalla kun syön. Okei, siis toi kana on nyt niin jäässä ja mulla on kauhean nälkä, niin mä olin eilen tehnyt pastaa. Koska mä tein pestopastaa, niin mä nyt syön sitä. Ja sit varmaan myöhemmin kanaa. Ja sitten siitä jää mulle huomiseksi, kun mä menen töihin, niin saa sitten jotain evästäkin mukaan. Mut joo, pitäis kyllä tässä ihan tyyli tänään tai huomenna tai tälleen käydä ruokakaupassakin, koska mun niinku nämä lihavarastot alkaa olemaan loppu. Mä yleensä ostan aina kerralla paljon ja laitan sitten pakkaseen ja tälleen, niin pitäis kyllä sekin nytten tässä lähipäivinä hoitaa. Tässä on nyt mun pestopasta. Mulla ei enää ole niitä minitomaatteja, mitä mä eilen laitoin ja mozzarellaa, mutta mä nyt laitoin tämmöstä juustorastetta. Eihän tää nyt hirveän kauan nälkää pidä ja mikään ihmeellinen on, mutta siis mä oon kunnon pastalover. Niin kuin mä voisin syödä pastaa varmaan aina, mutta joo, mä nyt syön tän, niin sitten myöhemmin ainakin teen toista ruokaa. Mutta nyt ruoka, ehkä laitan jonkun videon päälle siksi aikaa ja pidän tämmösen pienen hetken ja ehkä editoin sen videon. Niin joo. Nyt kello on about 3 ja mä just mietin, että mitä mä niinku teen. Jonnekin olisi kyllä kiva silleen mennä, mutta mun pitää, ehkä mä laitan kohta niin tonne webaston päälle, niin sit se auto ainakin siitä vähän sulaa. Siis mulla oikeesti kohta menee itellään hermo, koska musta tuntuu, että tää niinku on tämmöstä kauheasta säätämistä ja sit mulla on niin kauhean niinku tylsää ja kaikkea, mut sit mä ite kuitenkaan edistä asiaa ja jotenkin ihan ihme tämmönen niinku, en mä tiedä, ärsyttää tämmönen niinku, mä en osaa päättää mitä mä teen ja sit tää on tämmöstä kauheat niinku säätämistä. Ehkä mä oon nyt reipas ja mä alan vaikka pese pyykkiä ja tekee jotain tommosia juttuja. Ja sitten samoin täällä. Mun pitäisi keksiä tohon, siis mä haluaisin tohon jonkun naulakon, koska toi on tollanen tavarakasa. Sain tosiaan pyhitty kaikki tasot, sit mä imuroin mun koko kämpän ja tommosta, niin nyt on silleen suht koht siistiä tai niinku semmoista perussiistiä, että on mukava olla täällä. Mut nyt menee päivän tokapullo vettä. Mä yritän juoda aina vettä, niin tässä on nyt tokapullo. Mielestäni Airop ei ole niinku hirveen, ei tää maistu niinku miltään, mutta tää nyt on vaan tämmönen vesipullo, mikä mulla on. Joo, pahoittelut, jos toi pesukone nyt huutaa tuolla taustalla, mutta siis mä nyt tossa sohvalla hoidin muutaman just sähköpostiviestin, kun piti hoitaa toi illan niin kun yhteistyöjuttu ja samalla mä editoin ja julkaisin pari TikTokia. Rehellisesti tosi usein mun niinku vapaapäivät on tämmösiä, että sit mä niinku kuvaan vaikka monta TikTok-videoita, editoin niitä, lähetän paljon noita yhteistyösähköposteja. Ja siinä oikeesti menee niinku tosi paljon aikaa, just silleen, että silloin pitäisi olla vähän kuin mun vapaapäivä, mutta sit mä hoidan niitä silloin, tai sit jos mä tuun mun toisista töistä, niin sitten sen jälkeen mä teenkin TikTok-juttuja tälleen, niin se on vaan sitä realitya tai niin kuin mun semmoista niin kuin todellisuutta, en mä tiedä. Mut joo, nyt mä laitoin mun auton vihdoin niin kuin lämpeämään. Mä alan tässä nyt valmistautumaan salille. Mä puen jotkut kivat vaatteet ja laitan hiukset ja odotan sitten toi pyykinpesukone olisi sillä väliin valmis. On jotenkin vähän semmonen niinku väsynyt olo ja sit mulla on jotenkin ihan hirveän niinku turvonnut olo nytte. Niin sit silloin ei oo niinku kaikista kivoin lähteä salille, mutta joo, mä yritän nyt käydä myös vähän enemmän niinku salilla. Mä oon nytten aika usein käynyt kävelylenkeillä ihan ja sit mä käyn tuolla tallilla, mutta joo, olisi nyt kiva käydä niinku aktiivisemmin myös tuolla salilla, niin nyt menen silti.
tai nämä shortsit. Mutta mä en tiedä tästä paidasta. Tuossa on kauheasti meikkivoidettakin. Mun tekisi tavallaan mieli laittaa vähän löysää, mutta mä en tiedä. Okei, no niin. Tässä on nyt mun asu. Mä laitan tähän matkalle vielä verkkarit päälle tähän ja silleen. Mä otin tänne protskujauhetta mukaan niin jo sitten treenin jälkeen ja mun salilaukussa on PVOta. Mä en tiedä otaks mä sitä vielä. Otanko tänään vai en? Siis mä haluaisin niin paljon jonkun uuden takin, koska tää on niinku ihan tämmönen. Täältä on lähtenyt jostain tosi paljon noita juttuja. Mä en oikein niinku fiilaa tätä enää, mut mä en oikein tiedä mikä talvitakin mä voisin ostaa, niin jos on jotain ehdotuksia, niin saa laittaa. Mut joo, nyt mä alan lähteä, mä varmaan tuun jäätymään, koska mun pitää tosiaan se mun auto putsata. Ja mulla ei ole lumiharjaa, joten joo, tulee ihan mielenkiintoista. Kello on tosiaan 4:50. Let's go. Siis mun auto niinku. Pitäisikö mun oikeesti päästä tästä pois niinku ilman lumiharjaa? Mun loppuu motivaatio. Kota. Joo, ehkä mä nyt pääsen tästä jotenkin liikkeelle. Tossa on. Kyllä, tosta yli pääsee. Ehkä mä. Joo, musta tuntuu, että se on sellainen juttu, että tänään me käydään myös jostain hommaamassa mulle lumiharja. Siis mulla on aina täällä jostain syystä 2 kuulokkeet. Tässä on niinku tämmöiset naamusalikuulokkeet ja sit vaan AirPodit. Mä en tiedä kummat mä laittaisin tänään. Siis tuolla niinku salin puolella on siis ihan järkyttävän niinku täyttä. Mä en saanut tehtyä edes niitä juttuja, joita mä niinku halusin tehdä. Niin mä nyt oon tämmöisessä sivuhuoneessa, jossa on vähän tyhjempää, niin tekemässä vielä kyykkyjä. Sitten mä menen tekemään muutaman liikkeen tonne salin puolelle, jos sais ne tehtyä siellä. Ja tämän takia mä et viittinyt kuvaakaan mitään, koska on niin täyttä. Voisin ehkä myöhemmin vähän jakaa mun ajatuksia tästä salista. No niin, nyt olisi treeni tehty. Kello on 7:30. Mä näin vielä mun kaveria tossa. Jäppäsin sitten vähän siinä, mutta ei se haittaa, kun meni sitten 20 minuuttia helposti tossa kävelymatolla vielä loppuun, niin joo. Kello on yhtäkkiä jotenkin aika paljon, mutta eipä se haittaa. Nyt vaan sitten kotia kohti. Mä just juon tästä mun Prode-juomaa ja tää on joku vadelma valkosuklaa makunen, niin on kyllä ihan superhyvä. Tykkään tosi paljon. Maistoin tätä ekaa kertaa. Mut joo, jotenkin tosi kun on ennen käynyt paljon salilla, muutama vuosi sitten, niin siis oikeesti alkaa vaan vähän silleen masentaa toi, että näkee, että kuinka paljon painot on tippunut. Ja tulee jotenkin tosi heikko olo ja näin. Silleen kyllä onneksi muistaa kaiken silleen, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Ja näin, mutta tällä hetkellä tää on mulle vaan semmonen, että mä haluun tavallaan liikuttaa kroppaa ja silleen, että just harrastaa jotain urheilua ja liikkuu ja näin. Mutta en tiedä, jotenkin sit kun käy täällä salilla, niin tulee semmonen olo, että no vitsi, että nyt pitäisi tehdä itsellensä joku ohjelma ja käydä tietyt päivät viikossa ja silleen, ettei sit tuntuisi niin sekalaiselta, mut en nyt tiedä, en tiedä. Jatkossa ehkä ei pitäisi miettiä niin paljon. Yökkärin päälle. Mut joo, mä veikkaan, että tänään ei enää tapahdu mitään ihmeellistä, niin mä ajattelin lopettaa tämän vlogin nyt tähän. Joo, tää oli kyllä tosi kivaa.
kommentoi alas, että mitä sä olet mieltä tästä mun ekasta videosta. Saa laittaa risuja ja ruusuja ja ei muuta kuin kiitos paljon kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moi moi!